Tervehdys kaikille. Minä olen Vansku, eli Vanilla, eli Vansku. Mitä kannattaa sanoa Vanskuksi, jos haluaa tuntea minut parhaiten. Karkasin juuri äsken tuosta tarhasta. Siellä ne muut kökkivät, kun minä karkasin. Mutta ai niin, minunhan piti esitellä teille tämä talli. No mennäänpäs esittelykierrokselle. No niin, tässä kun mennään tähän tallirakennukseen. Tässä on tällaisia varusteita, kuten suitsää ja sun muuta. Missä on minun suitset? Tuossa on minun suitset. Tuossa on sitten laippoja. Laippoja on 3. Ja tuossa. Tässä on tämmönen hoitolaatikko. Ja on täynnä harjoja. Yritän saada sen auki. No niin. Sieltä paljastuukin aluekilpailulupa omistajan ja muiden hänen kavereidensa leipää, harjoja, raviokokkia, suojia, sun muuta hönssiä. Ja tuossa on joku koidenjoon pullo. Omistaja käyttää se meillä. Parasti sen viattomilla koirisukilta. Höh. Ja sitten tärkein osa. Tässä on minun karsinani. Ihi. Tässä on tämmönen. Tässä on heinää. Nami. Tästä löytyy kaikkien muiden karsinat. Tässä on Tafun karsina. Miksin karsina. Tuossa on Antanan karsina. Lapen karsina ja Noukatin karsina. Ei kyllä tässä ole ihan kaikille karsina, koska joiltain puuttuu. Esimerkiksi Uusimaalta Hepaltamme. Eli Queenilta. No mennäänpäs katsomaan ne tarhat sitten. Tässä näette tarhat. Tuossa on Tapu, Miksi, Anna, Nougat, Mape ja Queen. Nyt katsotaan sitten kenttä vielä. Siinä on kenttä. Joskus siellä on oikeita hevosia, niin että siellä on vaikea mennä. Oho, yksi heistä on mennyt rikki. Taitaa olla minun syytä. Ja kun mennään tuonne, alkavat ihanat maastopolut, joilla on ihana karauttaa ja laukana. Se nyt täytyy sanoa howdy, sillä lähden taas uusiin syömäpaikkoihin.